Kasper Fischer, toinen välierä takana. Mitkä mietteet? No, iloinen fiilis, kun tuli voitto. Oltiin maanantai kuitenkin ihan hyvällä pelillä ja nyt voitettiin, niin ihan tyytyväinen pitää olla. Iskit jälleen pari maalia, mistä maaliyväsi on peräisin? No, mä aina kaikille muillekin sanoin, että jääkiekosta. Siellä on sitä vetoa tullut harjoiteltua kiekonkaan, niin sitten saa aika hyvät ranteet lukkoon ja tolleen näin. Nähdäänkö niitä lisää tulevissa otteluissa? Totta kai, että se on tavoite ottaa joukkuetta maalien kautta. No, miltä kiivas pudotuspeli Salibadi maistuu? No, onhan tää on nyt paljon hienompaa kuin runkosarjapelit. Huikea tunnelma ja tiiviit tai intensiivisiä pelejä tolleen näin. Ilopelaa. No, millä eväin SSV kaadetaan Pasilassa? No, samalla lailla kuin tänään. Ollaan vähän nopeampia kuin ne ja parempia kuin ne ja ei siihen muuta tarvitse.